Munakoisa on meille monille vähän vieraampi raaka-aine. Me syödään sitä esimerkiksi mussakan joukossa. Mutta tämä on erittäin monikäyttöinen. Tätä voi käyttää grillaamiseen tai haudutettavina pataruokien aineosana. Tämä sopii erittäin hyvin tomaattisten makuaineiden kumppanina. Tätä voidaan myöskin tehdä sillä lailla, että puolitetaan pituussuuntaa. Ja tämä leikkuu pinta, kun tästä tuli esille nyt, niin usein laitetaan vähän suolaa tähän ja hikoilutetaan tätä munakoisoa. Se suolahan imee kosteutta tästä pois, mutta tämän päivän lajikkeet ei oikeastaan enää ole niin sanottu kitkeriä. Sitä hikoiluttamista välttämättä ei tarvitse tehdä. Tehdään veitsen kärjellä pieniä viiltoja tänne hedelmälihaan. Tämän jälkeen pinnalle oliiviöljyä, suolaa ja pippuria. Ja sitten tuoretta timjamia tai rosmariinia. Villiminttukin sopii oikein hyvin tähän tarkoitukseen. Tämän jälkeen uudelleen ne palat kiinni ja kääritään tämmöisen foliokaistaleen sisään. Sitten mä laitan tämän koko nyytin uuniin tai grilliin. Vähän riippuu lämmöstä ja siitä esimerkiksi grillin tehokkuudesta, mutta semmoinen puolesta tunnista, vähän reilu tuntia. Ja sitten kun se tuntuu ihan pehmeältä, niin otetaan se pois. Ja kaaviloida tuo sisus, puhutaan munakoiso kaviaarista. Erittäin kiva dippikastike esimerkiksi erilaisille muille kasviksille. Mutta munakoisossa on paljon erilaisia vaihtoehtoja. Kokeilkaa ja lukekaa reseptiikkaa, ja sieltä saatte hyviä vinkkejä lisää.